vastaan tulee Ryan Bixler USA:sta. Kuten viime Fight Festivalissa nähtiin, vastustajalla on erittäin räjähtävät alasviennit ja sitä kautta se hakee siihen vahvaa mattopeliin. Mä pidän ottelun pystyssä ja murran sen siinä väsymättömällä työnteolla. Pystyssä ei pidä innostua, alasvienteen kanssa pitää olla erittäin tarkkana. Onneksi niihin on saanut erittäin hyvää harjoitusta täällä Puhakankaan reenatessa Kehähaitten salilla. Paikat on pysynyt ehjänä, reeni on kulkenut hyvin ja tästä on hyvä jatkaa voittoputkea. Viimeksi oli kiva otella, kun oli yleisön tuki takana. Toivottavasti tuutte taas kannustaa. Kisahallilla 12.3.